Viime aikoina on paljon ollut esillä erilaisten taustatekijöiden, kuten koulutus, ammatti, tulotaso, siviilisääty, tällaisten asioiden merkitys ihmisten kaikenlaiseen hyvinvointiin, jopa siihen kauanko me täällä eletään. Entä mitä tiedetään, miten lapsiperheissä, miten perheiden taustat vaikuttaa lasten elintapoihin ja hyvinvointiin ja mihin nämä asiat on kehittymässä ja mitä mahdollisille erolle voitaisiin kenties tehdä? Seinäjoen yliopistokeskus. No, lapsuus- ja nuoruusiässä se perhetausta näkyy lähinnä terveyskäyttäytymisessä, mutta ei niinkään vielä terveydessä. Mutta kylläkin monessa semmoisessa asiassa, mitkä sitä terveyttä sitten ennakoi. Mutta esimerkiksi niin sanotuissa ylemmissä sosiaaliryhmissä esimerkiksi syödään terveellisemmän ja harrastetaan enemmän liikuntaa. Että semmoisia eroja näkyy. Ja sitten kouluiässä näkyy, voisi sanoa, että nuoren oman sosiaaliryhmän merkitys sillä lailla, että esimerkiksi koulussa paremmin pärjäävät ja sitten semmoiset oppilaat, jotka hakeutuu korkeammille koulutusaloille tai semmoisille pitemmille koulutuksille, niin voi paremmin ja kokee terveytensä paremmiksi ja sitten myös heidän terveyskäyttäytymisensä on helposti sitten semmoista enemmän hyvinvointia ja terveyttä luovaa kuin sitten taas semmoisilla, jotka vaikka lopettaa koulun peruskouluun. Mutta heti sitten aikuisiässä alkaa ne terveyserot näkyä, että ne näkyy sen oman kotitaustan mukaisina ja sitten sen nuoren oman valitun koulutusväylän mukaisena. Ja sitten koulutus kaiken kaikkiaan on tosi tärkeä terveyserojen kannalta, koska se vaikuttaa sitten kaikkiin niihin mahdollisuuksiin, mitä on hankkia ammattia ja työtä ja rahaa ja tietoa ja hyvä elinympäristö itselleen. Että koulutus on tosi tärkeä. Ja sitten kaikkien lasten ja nuorten ei tietenkään tarvitse tähdätä sinne huipulle, koska Suomessa voi koulutusjärjestelmässä sitten vielä tehdä korjausliikkeitä myöhemminkin, että etsiä sitten tarkemmin sitä omaa alaa, mitä haluaa tehdä. Mutta että tärkeää olisi, että saataisiin nuoret pysymään mukana siinä koulutusmeiningissä ja saamaan siitä irti semmoisia asioita, jotka omaa itseä niin kun sitten parhaiten palvelee. Ja tosi tärkeää on se, että nuoret voisivat siellä koulussa kokea itsensä tärkeiksi ihmisiksi ja olla osa niitä ryhmiä. Ja kokea myöskin, että on semmoisia asioita, joissa pärjää hyvin. Tämä on tärkeää tulevaisuuden kannalta sekä niiden nuorten että tietenkin sitten koko yhteiskunnan ja sitä kautta voitaisiin sitten terveyseroja myöskin vähentää. Seinäjoen yliopistokeskus.